Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä ja jälleen kerran yritetään Pahakurun kierrosta. Viimeisen tuo jäi kesken, kun kumi puhkesi ja nyt on uusi kumi alla ja uusi kumi laukussa myöskin. Ja katsotaan nyt, että kuinka pitkälle päästään tällä kertaa. Tää reittihän alkaa täältä Hietajärven parkkipaikalta. Ja noin 22 kilometriä on tämä kierros tuolla Tunturi-Ylängöllä. Tai no siitähän siis on niin kuin puolet menee täällä metsässä, mutta kuitenkin, anyway. Eli ensin alkaa tämmöisenä hiekkatienä ja sitten pikkuhiljaa se tuolla kapenee Hietajärven jälkeen alkaa tulla vähän kapeampaa hiekkatietä ja sitten se menee semmoisena tuplaurana tuolla, tai no aika leveänä urana menee tuolla Tunturi-Ylängöllä tää reitti sitten kyllä kanssa. Tän kumpaa mennään. Sen ei varmaan mitään väliä kumman valitse. En muista kumman valitsin viimeksi, mutta tonne se joka tapauksessa sitten menee. Kotota lähtiessä oli mukavasti vesisade. Tai siis aurinko paistoi, eikä ollut merkkiä vesisateesta. Matkalla alkoi satamaan vettä. Toivotaan, että tää loppuu nyt täällä. Kyllä tuolla aurinko taivaalla on, että ehkä tämä on hyvin kuuroluonteista. Nythän siis mennään 24. päivää syyskuuta. Viimeksi mä olin täällä 14. syyskuuta, kuten huomaa, jos olette sen edellisen videon kattoneet, niin aika kiitettävän paljon on tullut noita lätäköitä tänne viime kerran jälkeen. Eli paitsi että on satanut vettä, niin on satanut myöskin lunta. Lunta tuli tuossa viikolla, silloin en ollut itse maisemissa, mutta näyttää tuolla tunturissa vielä lunta olevan. Ja Ylläksen puolella niin on useampia pyöräilypätkiä nyt sitten laitettu kiinni sen takia, että vettä on niin paljon. Eli tulvii vähän samaan malliin kuin keväällä. Täällä on nyt mielenkiintoista nähdä, että mikä on tuolta Pahakurulta takaisinpäin lähtevän polun tilanne, kun siellä voi olla märkää muulonkin, niin onko siellä nyt sitten todella märkää, että on semmoinen mahdollisuus, että tästä kierroksesta niin tuleekin vähän tommonen pidempi. Eli kun sinne on se 18 kilometriä sinne Pahakuruun, ei sinne niin paljon ole. Sinne on 13 kilometriä taitaa olla Pahakuruun. About. Niin. Ja sit sieltä olisi sitten vähän niin kuin lyhkäisemmin pois. Niin sinne voikin käydä niin, että se pitääkin mennä sitten ees takaisin, mutta eihän se nyt ihan hirveästi tuu lisää. Jonkun verran tulee. Käytännössä se kaikki, mitä tuolla Tunturi-Ylängöllä ajetaan, niin se pitää siinä tapauksessa ajaa 2 kertaa. Nyt en ole kyllä ihan varma noista matkoista. Pitää katsoa kartassa tai sitten kun mä olen ajanut, niin mikä se matka on. Nyt mä en ole ihan varma, miten nämä järvien nimet menee. Että onko nämä kun mun mielestä nämä on eri järvet tässä, 2 järveä. Toinen jää tuonne toiselle puolelle, se on mun käsittääkseni Hietajärvi. Ja sitten tässä on toinen järvi. Mutta koska mun mielestä missään kohtaa ei ylitetä semmoista siltaa, mikä yhdistäisi nämä 2 järveä. Niin, mutta anyway, täällä on vettä molemmin puolin. Ensin lähellä tällä puolella polkua ja sitten myöhemmin lähellä toisella puolella polkua. Alkoi satelee vähän enemmän, mutta katsotaan jatkuuko tää kuin pitkään. Nyt mä silleen mielenkiinnolla seuraan mun takarenkaan tilannetta. Eli viimeksihän kun se tuolla tyhjeni tuolla 8,5 kilometrin päässä, niin silloin sitä löytyi tuolta ulkopinnalta 2 tuommoista vierekkäistä reikää. Ja se oli
sillä erikoista, että se kohta, mihin oli tullut, että niinku, onko tuolla ulkokumissa nyt joku, joka aiheuttaa sitten reikiintymistä. Eli oletushan on, että toihan vetää tyhjäksi tälläkin reissulla toi uusi kumi, jos siellä on joku, joka pistää reikää. Nyt huomaan, kun tätä samaa menee, niin menee aika paljon kevyemmin. Eli mulla on tainnut olla se kumi jo suhteellisen löysä täällä alkuvaiheessa, että se sitten veti niinku ihan tyhjäksi vasta siellä lopussa. Että nyt on mielenkiintoista nähdä kohta tuolla toi jyrkkä ylämäki, että onko se yhtä hirveä kuin viimeksi, koska viimeksi tuntui ihan tolkuttoman raskaalta riippumatta siitä, että ajan sähköpyörällä, joten se saattoi olla, että siinä oli vaan toi tyhjän renkaan aiheuttama vastus niin kova, että sille ei niinku mahtanut mitään. Tähän aikaan vuodesta niin kannattaa noiden porojen kanssa olla silleen vähän varovainen. Eli niillä alkaa olla rykimäaika, eli kiimakausi meneillään. Noi naarasporot, mitä tossa nyt meni, niin nehän ovat edelleen aivan varattomia, mutta nuo pojat, hirvaat, saattavat käydä kimppuun. Eli älkää suotta menkö lähelle ja kattokaa varsinkin niin, että jos on isompi tokka, niin ette mene keskelle tokkaa. Eli olette aina samalla puolella kuin se hirvas sitä tokkaa, niin silloin se hirvas vaan ajaa sen tokkansa pois. Tätä on 10 päivässä tippunut aika paljon lehtiä puista, mutta on täällä vielä jotain. Op. Sitten katsotaan, että minkälainen tää nyt on tää mäki. Viimeksi tää oli niinku aikas tiukka. Nyt näin niin ainakin alkuun niin tuntuu kevyemmältä kuin viimeksi. Eli mitä ilmeisemmin, niin viimeksi mun ongelma tässä vaiheessa jo oli se, että mulla oli kumi tyhjä. Tai ilmeisesti ei aivan tyhjä, kun en huomannut, kun vasta sitten tuolla pitkän matkan päässä, mutta tyhjempi kuitenkin. Mutta ihan tämä urheilu on nyttenkin. Mutta tallennetaan, niin voidaan verrata, että minkälaista se sitten on. Onko mun hengensaanti yhtä heikolla tuolla ylhäällä kuin viimeksi. Ainakin toistaiseksi niin tuntuu selvästi kevyemmältä, joskin hengästyttää. Tää saattaisi talvella jäädä nousematta tää kohta. Vähän jyrkkä. On niinku siinä hilkulla, että riittikö
pito tai lähtikö keulimaan. Joo, kyllä tämä selkeästi helpompaa on täydellä renkaalla. Vaikka kyllä hengästyttää. Viimeksi kyllä satoi myöskin vettä. Silleen niin kuin enempi. Mutta vastaavasti paistoi myös aurinko samaan aikaan, jota nyt ei tapahdu. Oli hienon näköinen, kun viimeksi aurinko loisti tuolta ton kyltin takaa. Mut joo. Ihan turhaan viimeksi mekastin, että olisi tolkuttoman jyrkkä. Ei tämä ole. Ihan on tämmönen ajettavissa oleva, mutta ei tyhjällä fatbiken renkaalla. Mä taidan kyllä ottaa sadettakin pois. Värimaailma täällä on muuttunut melkoisesti tässä 10 päivässä, että tunturikoivuista alkaa olla enimmäkseen lehdet tippunut, kun tää oli semmonen kullankeltainen kaikkialta toi maasto viimeksi, niin nythän tää alkaa olla tämmönen harmaa ruskea. Tosi paikoin tuolla nyt näkyy vielä tuommoista punaista ja oranssia, mutta katsotaan mikä toi tilanne on tuolla pidemmällä. Toivottavasti olisi jotakin katsottavaa siellä. Niin, eli kun tuli ton jyrkähkön mäen ylös, joka siis on jyrkkä tyhjällä renkaalla, ei niin jyrkkä täysillä renkailla ylös, niin siitä sitten voi valita, että kumpaan suuntaan kiertää. Mä nyt lähdin tänne oikealle, niin kuin opastus varsinaisesti on. Eli kierrän niin kuin vastapäivään tämän kierroksen. Sehän tulee sitten takaisin tuohon samaan paikkaan sieltä Pahakurun kodalta tai laavulta, mikä se nyt onkaan, mutta Pahakurusta. Eli periaatteessa voi mennä kumpaan suuntaan nyt vaan mieli tekee. Mutta niin tätä kautta pääsee nopeammin tänne niin sanotusti maisemiin, koska sitten taas toi jonkun ajan päästä tosta sukeltaa vähän metsikköön tai sinne alueelle, missä on märkää toi toinen. Mutta mepäs nähdään, mitä täällä tulee vastaan. Tai te, jotka olette kattonut mun edellisen videon, niin aika hyvin jo tiedätte, että mikä tästä näin niin semmonen 3 kilometriä eteenpäin on, mutta sittenhän se sen jälkeen vähän niin kuin jäi homma kesken. Nythän meillä on tuolla sitten Pallastunturilla lunta, kun sitä tuossa tiistai-keskiviikkoyönä sateeli. Nyt mennään siis sunnuntaita. Sen jälkeen hän oli erittäin lämmintä jonkun aikaa, mutta nyt se on taas vähän alle 10. Mutta tuolla se on ilmeisesti pysynyt sen verran vilposena toi keli, että ei ole kaikki sulanut pois. Sitä lunta on tainnut tulla tänne ihan niin kuin merkittävästi silloin vajaa 5 vuorokautta sitten, koska sitä on tuolla niin kuin läikittäin tuossa tunturin rinteessä ja tosi märkää täällä verrattuna viime kertaan. Silloin 10 päivää sitten, kun kävin, vaikka sitä ennenkin oli sadellut aika paljon, niin ei täällä niinku tälleen vesipolulla virrannut. Et kyllä tää on nyt niinku ihan uutta ja me ollaan kuitenkin täällä suht korkealla nyt, että
No on tuossa tietysti tunturirinnettä ylöspäin. Sieltä se tulee tuolta ylhäältä sulamisvedet alas. Että koska ei tässä niinku lähipäivinä niin vetenä ole tullut mitenkään älyttömän paljon. Olisi ollut kyllä mielenkiintoista tulla tänne silloin, kun oli ne lumet tullut, että täysin eihän tänne pystynyt ajaa, kun sitä oli kai 30 senttiä täällä, että ei ollut niinku ajokelpoista. Mutta se, että sitten sen jälkeen, kun tää alkoi vähän niinku aukeamaan, niin minkälaista täällä olisi ollut, mutta en nyt ollut maisemissa, niin en päässyt käymään. No niin, tässäkin näkyy, miten kuinka vesi virtaa. No niin, nyt näyttää taas vähän siltä, että saattaa joutua laittamaan sitä sadetakkia kohta kuitenkin päälle. Sen verran harmaan näköiset on noin tunturirinteet tuolla. Täälläkin tosissaan lunta nyt on niinku paikkapaikoin, mutta tää on hienon värinen tää laakso täällä, kun tää on tämmönen, minkähän lie punainen on, ruosteen punainen. Tää on niinku muuttanut väriä ihan, koska tää oli semmonen niinku kullanruskea, niin nyt tää on muuttunut tämmöiseksi niinku punaviinin rudaksi. Tai mikä nyt lienee nyt olisi oikea termi tätä kuvata. Saattaa toki vaikuttaa se, että viimeksi kun oli, niin tuollahan ilta-aurinko paistoi tänne. Nythän täällä ollaan niinku käytännössä on pilvessä. Se veti vähän kosteen näköiseksi tämän kelin kyllä täällä. Mutta hienoa on, sitä ei voi kieltää. Tuonne mun pitäisi polkea, mutta kun mua ei oikein hutsita. Se on niinku sen verran kostean näköistä on, että pitää varmaan ottaa. Tälleen tunturissahan tää keli niinku, tämähän voi vaihtua niinku ihan milloin vaan, mutta sitten kun ollaan täällä oikein kunnolla avotunturissa, niin onneksi niinku pystyy niinku huomaamaan, että milloin se keli on niinku vaihtumassa. Että nytkin tuolta on tulossa sadetta, mitä ilmeisin tähän suuntaan, koska harmaa alue tulee koko ajan lähemmäksi. Tulee ihan niin kuin oikeasti vettä tuolla, että mä nyt en oikein ole ihan ole sillain niinku, siis tuolla. Niin mä en ole ihan nyt niinku valtavan iloissa, niin nyt alkaa tulla silmälasiin jo vettä. Nyt joutuu kaivaa sadettakin, mutta nyt mua taas harmittaa, että mulla ei ole noita sadehousuja mukaan. Sehän tässä sateessa on kiva, että sitten aina sateen lisäksi, niin jos sieltä sitten tuo aurinko paistelee, niin tulee tämmöisiä hienoja valomuodostumia tonne, mitä ei sitten taas niinku kuivalla kelillä niinku oo. Isän nahka karkasi. Eli tuulisuoja. No tää on hajonnut kanssa. Nää on muuten ihan surkeita nää DJ:n tuulisuojat. Mutta niihin ei käy muut kuin niiden oma. Näähän ei niinku... No, se on sit risa kans. Ei saa auta kun tilata uutta, vaikka ne on huonoja. Ärsyttävää tällainen. Jäin tosissaan tähän samaan paikkaan, kun ei ollut mitään iloa lähteä tonne vesisateeseen ajamaan, mutta vesisadehan saavutti minut. Mutta ei ehkä niin pahasti ja kovana kuin olisi voinut pelätä. Alkaa vahvasti näyttää siltä, että voisi alkaa jatkaa matkaa. Sadekuuro meni ohi ja aurinko alkoi paistamaan. Järjettömän hyvä keksintö on tälle, että on niin iso huppu, että saa vedettyä tälleen kypärän päälle, niin ei edes noista reiistä saada sisään. Nyt jatkan tonne suuntaan, missä viimeksi vaihdoin kumia, ja nyt olisi kova toive, että pääsisin vähän pidemmälle. Mutta mepä nähdään. Ja nythän siellä ei ole ollenkaan harmaata, että kun lähdette tälleen tänne pyöräilemään, niin sadekampetta päälle ja sittenhän ne voi ottaa. Musta tuntuu, että mä otan sadettakin pois vielä tässä nyt ennen kuin jatkan, koska tässähän tulee turhaa hiostaa. On taas ihan sairaan lämmin, kun tuo aurinko paistaa. Ainakin niinku, on tää nyt ainakin 7 astetta. Ei kun en mä otakaan, tuolla on näköjään uusi tommonen harmaa tulossa. No jatkan kuitenkin. Mutta jatketaan matkaa. Eli tämähän nyt sitten tämä polku on nyt näköjään nyt tälleen huomaa, että nyt selvästi kivikkoisempi kuin
viimeksi tai sitten mulla on huono muisti. Eli tossa varmaan toi vesi, mitä täällä on nyt virrannut lähipäivinä, niin on vähän siirrellyt hiekkaa noiden paikkapaikoin. Mutta enimmäkseen tämähän on siis erittäin helposti hyvin ajettavaa. Menisi jollakin niinku maastopyörä, jollakin hybridilläkin voisi ihan niinku hyvin mennä, kun vaan menee niinku rauhassa. Ei ole niinku mikään semmonen älyttömän hankala, vaikea. Enimmäkseen tämmönen hiekkapolku täällä nyt sitten tämä on. Ja vaikka parkkipaikalla oli autoja, niin ihan hirveästi ei ole muita näkynyt. Yksi pariskunta ja vauva tuossa oli menossa rinkat selässä. En tiedä kuinka pitkälle vaellukselle oli menossa, se oli se nuorimmainen aika nuoren näköinen. No sen verran, että pystyi silleen niin kuin pystyssä siellä oli, että on se nyt varmaan muutaman kuukauden. Täällähän menee sitten täällä tunturissa tai täällä Hetta-Pallas välillä täällä kansallispuistossa, niin täällä menee tommosia niinku merkkijonoja, niinku, missä ei niinku kulje minkään näköistä polkua, mutta ne on talvireittejä. Niitä pitkin ei ole tarkoitus kesällä kulkea, mutta koska nämä kesäreitit nyt on ilmeisesti yritetty tehdä silleen niin kuin mahdollisimman vähän maastoa kuluttaviksi. Ja sitten tietysti talvireitissähän ei haittaa yhtään, että siinä kulkee joku oja just sillä kohtaa. Mutta niin kuin esimerkiksi tässä näin, kun taas tuohon parkkiin niin näytetään. Niin tästä näin, niin minun mielestäni tämä on nyt sitten hiihtolatu talvella. Jo silläkin ajatuksella, että noin lähekkäin toisiansa noin merkit, koska jos kyseessä olisi moottorikelkkareitti, niin silloin ei ole kyllä noin lähekkäin, eikä ne ole ihan ton näköisiä noin rastitkaan. Ja nyt se sateenkaari alkoi siellä vähän kasvamaan, ei ole enää pelkkä tommonen miten nyt sanoisin, pelkkä tommonen niinku tynkä. Ei se vieläkään kaari ole, mutta on paha kuitenkin. No, mutta jaskakoo ja menee. Heti laitoin uudestaan kameran päälle, kun muistin. Eli nythän me olemme sillä paikalla, missä mulla viimeksi sitten vaihdoin sitten rengasta. Tähän minä silloin tulin renkaan vaihtoon. Noissa kivikoissa huomasin, että nyt kolisee vanteelle. Tällä hetkellä ei kolise, eli renkaassa on vielä ilma. Nyt päästään aivan uudelle miten nyt sanotaan, aluevaltaukselle, kun tästä jatketaan. Täällä ei tullut käytyä viimeksi. Niin mulla silloin viimeksi oli vähän semmonen hytinä, että aika lähellä mä sitä risteystä olen, josta pitäisi kääntyä. Eli tuossa missä mä viimeksi kumia vaihdoin, niin ehkä 200 metriä niin tullaan risteykseen, jossa nyt sitten on vaihtoehtoisia menosuuntia. Eli katsotaan, saadaanko me semmoista kuvaa, missä ei toi... Noin. Siellä. Eli tulimme Hietajärveltä siihen 8 kilometriä 11 Ketomellaan. No ei, nyt jonkun verran tulin tästä. Se on varmaan Ketomellan parkkis, ne on siellä tien varressa oleva parkkis, eikä se Hietajärven parkkis. No anyway, oikealle on Sioskuruun, sinne me ei nyt mennä, vaan me lähdetään tonne Pahakuruun päin. Ja tää muuttuukin nyt sitten tämmöiseksi niinku vähän kivikkoisemmaksi. Täällä, ainakin hetkellisesti. Katsotaan miten tää jatkuu. Tele. Sekö mietit, mikä tuo peli on? Nyt vähän jänskättää, että minkälainen tulee tosta loppumatkasta, kun vettä on niin paljon. Eli... Oi, nyt on kaunis. Nyt on kaunis. No, tää homma nyt mulla etenee. Pitää koko ajan pysähtyä.
hetken ehdin kuvata, että ehtii jo tuo koira minusta ohi, mutta joo, siinä tuli äsken pari pyöräilijää vastaan, olivat tulleet tuolta toisinpäin tätä kierrosta, mutta olivat jatkamassa tästä sitten vähän eteenpäin. Niin sanovat, että oli ihan ajokelpoisessa kunnossa sitä Pahakurusta eteenpäin se polku ja näyttivät ihan kuivilta, että eiköhän sieltä hyvin pääse. Ja nyt noustaan tänne niinku ylös tänne niinku tunturin päälle. Tää jännä miten tää vaihtelee tää, että minkälaisia tuntureita on. Kun Ylläksen suunnalla niin ovat noin niinku pääosin semmoista, voisiko sanoa, että kivikkoa. Niin täällä on tämmöistä, että täällä on ihan niinku maata. Siellä nyt sitten kiviä nousee, mutta ei ole semmoista rakkaa, mitä Ylläksellä on. Nyt toi takarengas niin tuntuu kyllä vähän pehmeämmältä taas. Toivotaan, että se nyt ei ala vuotaa. Nyt kohta pitäisi paljastumaan Pallastunturin kerot. Noin, nyt sieltä alkaa näkymään. On ihan hienon näköistä tämä. Nyt vain kun eihän nyt aina ei kaikki toi mene niin kuin haluaa, mutta tähän olisi voinut noin aurinko paistaa nyt tähän, niin olisi aika komeen näköinen, mutta onhan tämmönen syksyinen karuuskin, niin jotakin. Tälleen sitä on jäänyt, missä on tommonen notkelma, niin siihen on ilmeisesti tuiskuttanut vähän enempi. Eli lunta on ja tuolla näkyy nyt sitten Pallastunturin kerot ja onko se Yllästunturi, mikä tuolta kaukaa pilkottaa. En ole nyt ihan 100 varma, mutta vähän niin kuin näyttää siltä. Näkyy sitä, onko täällä niin hyvä keli, että näkyy sinne saakka? En nyt lähde vannomaan, mutta tuolla suunnassahan se on. Jos se saattaa tuolla olla. Noin, mutta tuosta tämän aavan poikki. Tämän aavan poikki on nyt tarkoitus sitten pillaroida. Tostahan ei niinku tohon suuntaan ei ihan kauhean hyvin pääse, kun siellä on toi jänkkä tuolla välissä, mutta tää ilmeisemmin suht kuivan kautta kiertää tää polku, mikä täältä menee. Siellä on nyt tommonen, ei olisi jäätä, mutta se on lumisohjoa tuolla. Lampare. No niin, sitten otetaan kuvat siitä, kun mennään tämän talven ensimmäiset lumet. Noin, siitä mentiin lumihangin poikki. Noin. Niin mullahan tossa silloin toissa videolla, kun alkoi satamaan Ylläksellä vettä ihan tolkuttomasti, niin sillä videolla myöskin sitten hajosi lopullisesti noin mun edelliset jarrut, Clarksit, minkä en enää rahojani tärvää. Tai takajarru paukahti tuolta alhaalta niin, että kaikki öljyt lensi pihalle, ei ollut tämmöistä intoa, että aletaanpa korjaamaan. Olisin se nyt saattanut pystyä, mutta mun luotto meni. Ja sitten alkoi toi etujarrukin pitää noin yllättäen meteliä. Ja siitä tuli itse asiassa samalla semmonen jännä sirinä. Se tulee varmaan se sirinä siitä, kun siellä alkaa sitten se öljynykin virtaa ja sitä alkaa ilmakuplat liikkumaan. Koska semmonen samanlainen sirinä tuli ensin siellä takajarrussa, kun jarrutti, niin kuului
kun oltiin siellä kesällä siellä saaristoreissulla. Sitten siihen lykättiin öljyt uudet sisään, vaihdettiin jarrupalat ja sitten kun mä olin tuolla ajamassa ensimmäistä tämmöistä varsinaista, no ne oli ensin nyt muutama lenkki, mutta sitten 150 kilometrin jälkeen niin laukesi sitten niin kuin äkillisesti kokonaan. Mutta sitten se alkoi sillä samalla reissulla se alkoi etujarru pitää sitä samanlaista sirinää, mitä oli kuulunut siitä takajarrusta aikaisemmin. No niin, sitten jatketaan taas matkaa. Tää tässä naurattanut, kun toi koiran kanssa kävelijä jo kahdesti ottanut mut kiinni, kun me aina kuvaamaan jotain. Että ois se kyllä, jos täällä kävellen menisi, niin mulla olisi varmaan viikon matka tää Pahakuruun kierros, koska on tätä kuvattavaa niin paljon ja läheskään kaikkea en niin kuin pysähdy edes kuvaamaan. Kun pitää nyt yrittää nyt vähän sillain niin kuin kuvata ne, mitkä nyt olisi niin kuin kaikkein hienoimmat, koska siellä nyt on aina jotain muutakin tulollaan, eikä mulla mitään hinkua olisi taas ajaa pimeässä. Ja nyt varsinkin nyt kun mä lykkäsin tuon etulaukun tuohon, niin se häiritsi valon käyttöä. No niin. Polkuhan muuttui sitten taas tämmöiseksi niinku helpommin ajettavaksi. Tänne on näköjään kylvetty ihan soraakin. Kun se oli tossa tunturin ylitys oli vähän tuommoista kivikkoa. Et saattaa olla, että täällä alempana aina sitten niinku tämmöstä. No, katsotaan. Mutta jos nyt olisi tullut jollakin gravelilla, niin toi tunturin ylitys varmaan työnnellä. Että kestää vanteet. Ja takapuoli. Mutta muutenhan täällä olisi niinku kapeammallakin renkaalla päässyt. Nyt muuttuu vähän tämmöiseksi sohjoksi, ei kun mössöksi. Ei tuo sohjo ole, koska siinä ei ole enää lunta. Mutavelliksi. Onko sitten pehmeää tää sora, kun on paljon vettä? Mä luulen, että tossa menee johonkin aikaan vuodesta niin kuin vähän enempi vettä tossa ojassa. Oli vähän sen näköinen, että silta oli tehty ihan vain keskelle. Sen verran on tätä vettä täällä, että tulee semmonen fiilis, että vois investoida ennen ensi kesää noihin lokasuojiin. Ne saattais olla ihan jees hommat, koska jos täällä näitä erämaareitteja ajelee, niin näyttää olevan vettä usein monessa paikkaa. Tietysti se, että nyt on keskimääräistä paljon märempää, mutta on tää nyt sen näköistä, että on täällä ennenkin vesi valunut, että ei tää nyt ihan ensimmäinen kerta ole, kun täällä vettä on. Että siihen malliin tuolta kivet paljastuneet, että virrannut on. Ja nyt mennään taas jonkun ojan poikki. Ei ollut kauhean syvä. Tuolta tulee sitten seuraava tommonen. Sieltä näkyy, kun tunturista lähtee valumaan vesi alaspäin, niin se on vaikka muuten ihan tasasta, tai siis silleen, niin se johonkin kohtaan se sitten muodostuu toi tommonen ura, mitä pitkin menee. Näistä yleensä niin kannattaa niin ajaa näistä lätäköistä suht keskeltä, että mä niin huomannut, että tuntuu, että siinä useimmiten on loppujen lopuksi kuitenkin se kaikkein pitävin pohja. No nyt mä vien kyllä tuolta lätäkön kautta. Helpompi polkea lätäköstä kuin polkua pitkin. Onks tää nyt sitten kuin syvä? Mitä kauhean syvä on? Ihan oli poljettavissa oleva. Mut se vähän harmittaa, että toi keli nyt tähän niinku heikkeli. En mä tiedä millainen tää täällä on ollut. Tää on kuitenkin
niinku 100 kilometriä kotoa, että kyllähän se täällä niinku saattaa olla, että 100 kilometrin päässä on erilainen sää niinku muuallakin päin maailmassa, että se ei ole niinku, sitä jotenkin vaan ajattelee täällä, että 100 kilometriä ei ole paljon mitään. Se on ihan tossa niinku naapurissa, mutta kyllä se tällainen tietysti sään kannalta voi olla merkittäväkin matka. No niin, nyt noustiin pikkasen tänne niinku ylemmäksi taas tosta noin niinku tuolta alavalta-alueelta. Niin tää heti alkaa mennä sitten taas tämmöiseksi kivikkoiseksi. Ei mitenkään niinku vaikeeta ajettavaa. Tää vaan mennään vaan silleen niinku rauhallisempaan tahtiin, ettei riko paikkoja, mutta siis mutta ehkä tämmöisellä niinku semmoisella hepposemmalla fillarilla niin ei ehkä kannata lähteä kuitenkaan, vaikka tässä jo ehdin kehumaan, että hyvin pääsee, mutta en mä nyt vaikka sillä Johanna hybridillä tänne lähtisi. Nyt ilmeisesti alkaakin Pahakuru tuolla näkymään. Eli aika niin kuin, tää on aika inhimillisen mittainen lenkki, tämmönen sopiva iltalenkki tai iltapäivälenkki fillarilla. Niin ehtii niinku vähän nähdä tätä maisemaa täällä ja sitten ei kuitenkaan tarvitse koko päiväksi lähteä eikä tarvitse olla yötä, jos ei halua. Taas oli lunta. Noin. Ja todettakoon lumesta siis, jos joku nyt jotenkin hyppäsi alussa tuossa ton vuoden ajan ohi, kun mainitsin, niin mennään siis syyskuuta. Eli tännehän satoi ihan kunnolla lunta, mutta nyt se on sitten tuossa viime viikolla, tai tällä viikolla, kun nyt mennään sunnuntaita, tiistai-keskiviikko välillä, mutta se on nyt sitten sulanut jo pääosin pois, mutta paikoin sitä täällä vielä on. Ja tuolla ylempänä tunturissa sitä on sitten vielä vähän enempi. Nyt muuttuu vielä kivisemmäksi tämä. Mennäänpäs tosta vähän. Näin ei kyllä saisi tehdä, että levennetään polkuun, mutta tää menee nyt niin lähellä näitä tolppia, että ehkä tää nyt voi mennä tästä vielä. Muuten hyvin näkyy, miten ei tarvitse mennä varmaan kovin montaa kertaa tuolla mönkijällä, niin se jättää tuommoisen pysyvän uran tohon. Että sen takia täällä nyt tosiaan toivottavaa, että pysytään reiteillä eikä mennä minnekään muualle. Jaha, täällä on nyt sorastettuna niin kuin ihan oikeasti tämmöisellä kivalla soralla. Tämähän nyt on nyt, jaha, mutta se loppuukin sitten tohon. Tästä jos tästä Pahakurulta jatkaa, niin Hannukuruun, niin sinne olisi sitten pari kilometriä tosta. Mutta mä nyt en näe mitään syytä jatkaa sinne, että ei jatketa. Vaan lähdetään tästä sitten takaisin tonne Hietajärven suuntaan. Täällähän näyttää olevan telttailijoita myöskin, että tuossa on sitten Hannukurussa niin todennäköisesti vähän enempi sakkia. Siellähän on sitten sauna, joka nyt on poissa käytöstä, koska siellä on järvisyyhyä, niin se ei, sinne ei voi saunomaan, mutta tässä on sitten pari mökkiä. Näyttäisi olevan vessat myös, kun tuolla on noita tommosia ilmanvaihtopömpeleitä tai propelleja katolla.
Nyt kovin paha tämä pahku. Joo, täällä on pari tommoista mökkiä ja sitten on vessat on tuolla. Ja jos vaeltaa, niin tässä voi pysähtyä yöpymään, jos ei tätä. Ja seuraava tosissaan parin kilsan päässä, että se on sitten toinen vaihtoehto. Joo, siitä on tippunut jo lehdet puistona niin kuin melkein kaikista. Et ei ole enää niin kuin semmonen kuin se on ollut siinä. No just silloin kun mulla kumi puhkesi, niin silloin olisi ollut varmaan hieno. Vielä oli joku punainen puoli, kun noin pihlajat selkeästi myöhemmin muuttaavat väriä kuin noin koivut. Nyt tossa oli noin kyltit oli niinku, koska sanoa lievästi sanottuna niinku epäselvästi laitettu. Tai no, vähän epäselvästi. Eli ne niinku tälle polulle ei ohjannut mikään. Ja sitten taas tonne alaspäin ohjasi parikin. Mutta mä nyt on vähän sitä mieltä, että se et pääse nyt vaan Hannukuruun tuolta alhaalta, että en mä nyt lähtenyt sinne alas. Ja kun tässä nyt menee tämmönen polku, missä on pyörän jälkeen, niin mä oletan, että se on tämä. Koska tässä nyt lähti 3 polkua ja sitten niistä, tai siis tänne tuli 1 ja lähti 2, tai miten sanoo, miten se nyt haluakaan ajatella. Minä tulin yhtä pitkin, joten en lähde sitä samaa. Ja sitten siitä lähti 2 sitten muuta, niin silloin se täytyy mennä niin, että se toinen menee sinne Hannukuruun. Ja sitten tää menee sitten sinne, mistä minä olen tullutkin. Ja tämähän nyt on tätä, kun sanottiin, että ihan ajettavaa märkää, niin semmoiseltahan tää nyt sitten vaikuttaa. Ei ole mitenkään niinku kauhean pahan olosta tämä. Ja ei ole syviä näköjään nää lätäköt täällä, että menee ihan jees. Mut nyt niinku näin niinku visuaalisesti, niin ei tää keli nyt taas veti nyt tämmöiseksi harmaaksi. Mä niin kuin jotenkin toivoin semmoista auringonpaistetta. Sitä ei nyt toteutunut. Mut aina ei voi voittaa. Tiistaille on luvattu kuulemma oikein loistavaa keliä, sanoivat tossa noin toiset pyöräilijät. Mutta mulle kyllä mitään semmoista käsitystä, että onko mulla tiistaina aikaa isommasti pyöräillä. Vai meneekö se nyt sitten vain töitä tehdessä? No niin. No niin, minkäslaisen? On varmaan pakko mennä poikki. Olisiko se kauhean syvä? Oli se aika syvä. Joo, no ei siitä lätäköstä nyt mitään ihmeitä. En uponut kaulani myöten. Sen verran meni kyllä, että se sen verran syvä, että polkimme tuli kokonaan, tai siis niinku myöskin moottori. Ilmeisesti se on onneksi sen verran roiskesuojattu, että se ei ollut semmonen nopea kastautuminen, ei ollut mitään. Mutta siis GoProsta loppua akku kesken lätäkön, niin sen takia pimeä. Et siis katso liveä YouTubesta. Nyt on vähän semmonen niinku... Nyt on vaikea päättää. Tuolla on niinku silleen, että tonne... Näkyy tonne päin. Niin, tuolla. Näkyy siellä. Aurinko meinaa niinku vähän vilahtaa tuolta pilvien välistä. Siellä on tämmönen kapea rako, mistä niinku saattaa alkaa aurinko paistaa tänne. Mut sit se on kyllä niin alhaalla jo,
että jos me jään sitä venaa, niin sit me joudun kyllä pimeässä taas polkea tuon loppupätkä, joka nyt mua nyt ei nyt hotsittanut ollenkaan. Täällä on muuten ihan komeen punainen toi ruska tälleen paikallisesti. Tollanen ruska, niin kuin tossa nyt näkyy, tommonen punainen. Niin tommosta on niin kuin silloin hyvänä syksynä, niin koko tää tunturialue täynnä ja kaikki muutkin paikat täällä. Niin, mut tänä vuonna nyt ei oo. Niitä kun tulee läiskittää. Ja tässä nyt näkyy jatketaan matkaa. Tässä nyt näkyy, missä mä nyt oon, niin näkyy se, että koivujen lehdet tippuu niin kuin ajoissa pois. Et jos menette koivujen lehdet täällä keltaisen oranssina, niin tuppa siinä 14 päivän kieppeessä tänne. 24. päivä ihan liian myöhään. Mut maaruskaa täällä normaalisti on tälleen niin kuin vielä lokakuun puolellakin, mutta nyt tänä vuonna nyt kaikki vähän niin kuin mätänee. No mut nyt tätä ihan pikkasen alkaa tulla valoa, mutta en mä nyt silti jää sitä odottaa. Jatkan lenkin loppuun. Katsotaan, jos se nyt tulee joku komea kohta. Tää ei oo nyt siis semmonen niinku mega komea kohta, missä nyt ollaan. Tää on tämmöstä niinku tunturikoivikkoa. Ja sitten tämähän nousee sit siinä jossakin vaiheessa takaisin tonne ylemmäksi, mistä sitten näkee enemmän tunturilänköä. Oho, tämähän on aivan tämmöistä mutavelliä. Pitääkin silleen keskittyä ajamiseen eikä maisemien katseluun. Silleen vinkkinä, että jos on tommoista pehmeitä mutaa, silloin ei kannata katsoa silleen ihan eri suuntaan kuin niin on ajamassa. Noin. Ja katsotaan nyt meneekö. Onko meillä täällä nyt sitä vettä sitten niin kuin enempi kuin sitä jossakin on niin kuin kuulemma ihan jonkun verran, mutta ei tää nyt paha ole. Tuossa oli niinku se yksi, kun mä aina sanoin, että pitää mennä keskeltä. Menin poljin alhaalla tosta, niin osu kiveen. Ja niin kuin sanoin, että pitää keskeltä lätäkköä, niin sen yhden lätäkön kohdalla se ei ollut niinku se paras vaihtoehto. Mutta se oli ihan koko baanan levyinen, nyt jostain piti mennä. Niin se meni aika syvästä. Siitä kyllä pystyi, ihan oli kiinteä pohja siellä, ei siinä mitään. Mut vaati vähän sukellusta, että sen pohjan tavoitti. No niin. Tähän menee nyt siis jonkun matkaa sitten täällä tämmöisessä niinku kurussa. Ja täällä ilmeisesti joskus voi olla vettä silleen niin ihan oikeesti. Mutta se varmasti liittyy sit siihen, että silloin kun tuolta vähän niin enempi vettä tunturista sulaa, niin se valuu sit tätä kautta. Mutta tää menee tää polku tässä reunassa ja tää on niinku suht kuivaa. Ei nyt ihan mega kuivaa, mutta erittäin ajettavan kuivaa. No niin. Minkäs me sitten päädytään. Noin. Ja täällähän nyt sit näkyy tämmönen, kuinka tunturissa vesi virtaa sen jälkeen, kun lunta sataa 30 senttiä ja sitten tulee. Mä pataan itse asiassa kävellen nyt on, kun mä en näe tosta, että minkä näköinen toi on tuolta päästä. Oho. Oisin tää nyt voinut hyvin ajaa, mutta kun tää oli vähän nyt tuolta kaukaa ei nähnyt, että tämähän on ollut ihan jees tämä sillan alku tässä. No eipä tässä mitään. Mutta täällä. Siitä muuten näkyy aika hyvin se, että toi on vähän täyden näköinen toi oja. Siinä on hippasen vettä tullut, noin niinku normia enempi. Siirrytään toi tohon paikkaan. Nyt mä huusin varmaan ihan törkeen lujaa tohon mikrofoniin, kun otin sen tohon hollille, kun se oli kiinni tossa kamerassa. No, ei se mitään. Sellaista se on. Editoidaan jälkeenpäin. Aha. No niin. Nyt on sit semmonen, että nyt vaikka mä näen pohjan, niin mä silti talutan.
voisahan tuolta... Oli sen verran syvännäköinen toi puro, että ei tehnyt mieli mennä siitä ajaen, koska jos sinne pohja näytti siltä, että se upottaa niin paljon, että moottori on kunnolla veden alla ja tarkoituksella piti sellaista tehdä. Eli ainakin yhdessä kohtaa tämän retken aikana niin näyttää joutuva oikeasti tallutushommiin. Ei tosin kovin pitkää pätkää. No tää on aika mutasta. Kohta tää onnistuu nousee taas ylös, niin alkaa sit taas Siellä oli niin liukasta, että ei pito riittänyt. Se oli semmoista mutalikkoa niin sanotusti. No niin. Työntäminen on... Minun oli vielä pehmeitä. Työntäminen on aina raskaampaa kuin pyöräily. Jaha. Nyt on jotain tuolla väleissä. Lähti pois. Vähän jarruva hipas. Nyt mä lopetin ton mun ohjeen, että kesken tällä täkkyäni seuraamiseen, koska täällä on aika syviä lätäköitä. On kyllä mukava tämä. Mukava reitti. Erittäin mukava reitti. Tää pitää tulla vähän niinku muulonkin ajamaan. Jos niinku onnistu silleen hienoon valoon osumaan. Tää ruveta kyttäämään sääennustusta, että eikä vain omaa ikkunaa. Nytkin itse asiassa kun katsellut tonne, mistä on näkynyt Ylläksen suuntaan, niin siellä on näyttänyt olevan ihan suht kirkas taivas, että ilmeisesti se nyt vain täällä oli vähän pilvistä. Monesti sitten saattaa sitten varmaan olla myöskin toisinpäin, että meillä on pilvessä, niin täällä paistaa aurinko. Nyt sieltä alkaa vähäsen toi aurinko pilkistämään. Ei se nyt niinku suoraan sinne pilviä eessä, mutta muuttui valosammaksi täällä. Täytyy katsoa. Nyt se tulisi kyllä niin hyvästä suunnasta, jos se valasis tosta noin männyt tosta Tunturi-Ylängöltä, niin olisi kyllä niin hienoa kuvaa, mutta en mä jäänyt oottaa, kun se ei välttämättä tapahdu niin. Ja voimme niitä kuvata sitten ehkä vastavaloon. Tai sitten mä voin ajaa pikkasen mäkiä takaisinpäin ylöspäin tonne toiseen suuntaan ja ottaa sieltä sit kuvaa. Aika makeen näköistähän täällä nyt on. Jes. Joutuu ehkä valokuvaankin. Ja hetken osui ihan kivasti ja kauniisti aurinko tähän. Nyt se osuu tonne eteenpäin edessä olevalle tunturille, jolle ei nyt tässä ole tarkoitus enää uudelleen nousta. Sieltä se niin alkoi tää Tunturi-Ylängön kierros. Mutta katsotaan, jos tuossa äsken saattoi olla, että sain jonkun ihan kuvaankin äsken otettua. On tää kyllä niinku, on tää hieno paikka. Tässä tulla silleen, voisiko sanoa, sellainen kuin vähän paremmalla ajalla tänne niin kuin. Jotenkin aina mulla on toi lähtö niin kuin viivästyy. Ja sitten on tää nyt tietysti se, että kun se aurinko, niin ei se nyt täydellisestä kulmasta niin kuin
paista ihan järjettömän pitkiä aikoja. Niin kuin koskaan milloinkaan ikinä. Niin sitten täällä on vähän se, että niinku pitäisi niinku päättää, että missä haluaa olla sit johonkin aikaa. Et niinku jos tän niinku ajaa vaan tän niinku lenkin ympäri niinku tänään tein, niin ei se nyt siihen parhaan valon aikaan, niin ei siihen nyt vaan osu. Tietysti olisi osunut aika paljon paremmin, olisi osunut, jos se olisi ollut suurinta osaa pilvessä tuo aurinko. Mut kuitenkin. Nyt ei vielä näy. Vai näkyykö? Ei taida vielä näkyä, mutta aletaan tulla takaisin sitten siihen, mistä lähdettiin kiertämään tätä Tunturiylänkköä, eikä varsinaista tätä Pahakurun kierrosta. Mä en jotenkin pysty ajattelemaan, että toi Hietajärven pätkä on kierrosta, koska se ajetaan 2 kertaan. Mutta anyway. Tää on kyllä ehdottomasti käymisen arvoinen paikka. Ja ihan myös näin niin kuin erittäin märkään aikaan, niin näytti olevan ihan tämmönen hyvin ajettavissa oleva reitti. Eli ei ole niinku, että vaikka sitä vettä nyt on aika paljon paikoin, niin se ei ole silti semmonen, että se olisi niinku ihan ajokelvotonta. No niin. Nythän me sitten tullaan. Nythän täältä nyt sitten niin näkyy sitten tää, että täällä ollaan niinku tälleen tasaisella aika korkealla. Et niinku saattais olla joku tommonen tunturi yksinään tämän korkuinen, mutta nyt ollaan vaan täällä niinku Ylängöllä. Täällä Puurojan yläpuolella. Mä en oo kattonut, mutta siis tuollahan menee Ylläksellä, se menee jossakin 400 metri huituvilla, 350 metriä. Siellä huituvilla menee se niinku Puuroja. Niillä tuntureilla, vähän pohjoisempana voi olla, että täällä menee ihan pikkasen matalammalla, mutta mä epäilen, että ei. Mutta täytyy sitten tsekata, mikä on tässä korkeus. Joo. Ja nythän tästä sitten lähdetään takaisinpäin. Viimeksihän edellisellä videolla, no en näyttänyt tämän tien kävelyä, mutta tämän joudun kävelemään. Nyt mennään tää sama mäki alas, mitä äsken hetken aikaa sitten tultiin ylös. Ja kuten sanoin, niin ei tää nyt niin karmea ollut tää mäki kuin mitä tuntui silloin edellisellä kerralla, kun oli kumipukki ja en sitä huomannut vielä tässä mäessä. Ja se oli vaan löysä. Silloin oli vastusta aika lailla. Mutta tää oli niinku ihan ajettavissa oleva mäki. Ja kun silloin sanonut, että jäisi ajamatta tuommoisella manuaalilla, niin ei se nyt välttämättä jäisi ajamatta. Saattaa olla nämä jyrkimmät kohdat, mutta ei tää nyt niinku mikään semmonen hirveä karmea oo. Mut nyt tää tekee hyvää. Nyt se saa nyt vähän sisään ajettua näitä jarruja. Tämmönen pidempi mäki, niin saa luistatettua vähän, niin saa. Yhtään eivät muuten vingu ja hyvin ottavat kiinni. Ottaa mutta tosi hyvin kiinni. Enpä ainakaan etujarrua paina pohjaan. Ja tälleen tosi kiva, että pystyy näin niinku menee yksi sormi jarrutuksella koko aika, että sit voi laittaa, jos tuntuu siltä, niin toisen sormen siihen, mutta nämä tosi kevyet käyttää. Olen erittäin tyytyväinen. Vaihtamalla paranee. Sitä mutta aina sanotaan silleen, että ei se nyt ole niin tärkeää, että minkälaiset ne osat on siinä fillarissa. Kyllä mä tässä pikkuhiljaa alkanut huomaa, että on niissä semmosia jonkunlaisia juttuja, että ensinnäkin nämä uudet jarrut on ylipäätään miellyttävämmän tuntuiset nämä kahvat, kun oli ne Clarksit. Mut sitten menee sun pää puuhun. Mut sitten on se nyt sitten semmonen kestävyysnäkökulma kanssa. Mä oletan, että nämä kestää nyt pidempään.
nehän niin laukesi alle vuodessa. Takuuhan tietenkin olisi ollut voimassa, mutta mähän en halunnut samanlaisia, joten en sitten hyödyntänyt takuuta. Eli takuuhan nyt ei niin kuin anna rahaa, vaan se antaa uudet samanlaiset, ja mä en halunnut uusia samanlaisia. Yes. Joo. Nyt ollaan taas täällä mettäpolulla. Muuttui taas hyvin ehkä vieläkin helppo ajettavammaksi. Ainakin tää on laajempi ja tältä voi sitten hakea näitä kohtia, missä ei ole juuria tai kiviä. Lammikot eivät ole yhtä syviä kuin mitä tuolla oli tuolla ylhäällä. Tää on niinku oikein mega hyvä reitti. Suosittelen kovasti kaikille. Tää on muuten jännä, miten paljon nopeammin tää matka menee tälleen näin, kun ajattelee fillarilla laskettelee alamäkeen, että tätä yksin tai yöllä pimeässä työntää polkupyörää tätä samaa polkua pitkin. Ja näkee just se, minkä fillarivalo osoittaa eteenpäin. Nyt tonne oikealle jäi alas nyt sitten Hietajärvi, mutta koska meillä on nyt tämmönen pilvinen ja aurinko laskemassa keli, niin en mä nyt tälläkään kertaa lähde sitä kuvaamaan. Täytyy olla joku toinen kerta. Se on vaan harmillista, kun tänne on se 100 kilometriä matkaa tuolta Äkäslompolosta, niin ei nyt viitti, eli se tulee 200 yhteensä, niin nyt ihan kauhean montaa kertaa autolla ajaa. Sähköautolla nyt sentään viitti, se maailma nyt ei tuhoudu niin pahasti siitä, että ekosähköä latailee, eikä se maksa juuri mitään se, kun omasta seinästä sähköä ottaa. Ja varsinkin jos vähän passaa sen ajankohdan kanssa, milloin ottaa. Mutta on sen kuitenkin ajallisesti. Pikkutietä kun pyörittelee tänne, niin se on 1,5 tuntia suunta, 3 tuntia autossa, että pääsee ajamaan 20 kilsaa fillarilla, niin ei se nyt oikein nyt ole ihan ei ole speksit kohillaan. Nythän mulla meni. No kyllä mä nyt täällä varmaan en ole katsonut yhtään kelloa, mutta olen nyt yli 3 tuntia täällä käyttänyt, koska mä olen suhteellisen paljon kuvannut. Nyt mä käyn tuolla rannassa. Nyt minä tiedän, miksi tätä kutsutaan Hietajärveksi. Täällä on hiekkaa ihan tolkuttomasti. Täällä näyttää olevan sitten tämmönen laavu. Ei on nyt ketään täällä, mutta enkä tee tulia nyt ihan kuvantekoa varten. Mutta ihan kiva paikka. Joo, tää on selkeästikin semmonen paikka, mihinkä kannattaa tulla sitten niinku päiväsaikaan. Illallahan tänne ei niinku ilta-aurinko ei osu ollenkaan. Uiminen on tietysti muutenkin mukavampaa silloin, kun on lämmintä. Toi on varmaan auki vielä kuukauden päivät, että ei kun tänne vain uimaan. Se on varmasti aina lämmin, kun on noin kirkasvetinen. Tuskin tulee mistään lähteestä. Jes, meikäläisen reissu alkaa olla niin kuin pulkassa. Tästä vielä kilometri 2 tohon autolle ja sitten köröttelen kotiin. Jos tykkäsit, niin klikkaa tykkää, kommentoi. Jos et ole tilannut, tilaa. Sen paremmin se näkyy muille, eli tietysti jos ei yhtään tykkää, niin ei kannata tehdä näitä, mutta jos tykkää ja luulet, että joku muukin tykkää, niin noilla toimilla joku muukin löytää. Se on. Like a wild man, sleeping like a child, so luminous and vibrant. I'm always in for you.
times I've stranded, a castaway, and I'm not sure. Although a stranger in this continent, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. So many times I've stranded, a castaway, and I'm not sure. Although a stranger in this continent, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. An infatuated life. Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for you. An infatuated life. Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for you. An infatuated life. Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for infatuated life. Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for I'm always in bloom, always in bloom for Noniin, sitten kotiin. Joo. Fillari on vähän kökkönen, mutta ei se ole ainut paikka. Kengät on kanssa ja housut. Mut varpaat on kuivat. Johtuu siitä, että kengät pitää vettä, eikä ole tällä kertaa satanut niin paljon, että valuu nilkkoja pitkin kenkiä vedessä. Mut moi uudestaan.